Viime häpeilysvideossa tuli sen verran paljon tykkäyksiä tilauksia, niin mä ajattelin, että pitää varmaan kuvata lisää tätä, niin olkaapa hyvä. Wow, mikähän tämä on? Miten tässä pelaatti? Mä en tosiaan enää osso. Onks meillä vittu miina? Mä haluan vielä yrittää. Melkein päästi maaliin. Vielä kerron. Ei! Nyt se onnistuu. Nyt me mennään matalalla. No ohi! Ei vittu, me ei vieläkään kuoltu. Päästikö me maali? Ei! Mitä tässä kuuluu tehdä vittu? Mennään taaksepäin, se ehkä osuu meihin silloin. Vittu, hiiri tippu pöydältä. No, ei tämä kyllä nyt onnistu. Mitä tämä voi niin vaikea olla? Mennään äkkiä eteenpäin! Melkein, saatana! Minä menen tämän läpi. Ei, saatana. Sen on pakko onnistua. Okei, tää on ehkä mahdoton. Mitä? Mikä tehosekotin tämä on? Ei tää on edes kenttä, mitä voi pelata. Vois mennä tonne itekin. Kokeilla lentä. Ei, meidän niskat katkes vittu. Mitä tähän uusi kenttä? Impossible Spike Fall. Tää kuulostaa sille, että varmasti sujuu. Ei, meidän heti minun anuksesta kiinnittuu. Voi vittu. Nyt se onnistuu. Vittu, tää voi vaikea olla. Nyt mä näytän teille. Miten tää mennään läpi? Katsokaapa tätä. Mä luulin, että ois se onnistunut. Voi vitulla päähän. Nyt se onnistuu. Vittu, haista paskakenttä. Ei voi näin vitun vaikea olla. Escape the box. Mikäs tää on? Kokeilen tätä. Jaa, mä olen täällä hyppykeppi äijällä. Ei vitsi, me niskat kotke. Ei, mä tykkään minun niskoista. Melkein. Minun pää on tuolla kiinni. Pyörähän nyt. Miten tää laatikko vaan kiihtyy? Jos me hypätään, niin onnistuuko se sitten pois lähteminen täältä? Ei. Tää on mahoutun. Ei saatana, että oli lähellä. Yes, yes! Yes! Ensimmäinen, mikä läpäästiin. I'm here, cupcake. Ui saatana, mä saan ihan oikeesti. Nyt lähetä karkuun. Me glitchataan tätä peliä tälle. Ei vittu. Mene. Ei! Tähänkö asti me päästiin ja kuollaan? Ei voi olla. Liikutko me eteenpäin tälle? Nyt kytettä meidät tuonne maaliin. Ei ole totta! Lasketaanko tää, että me ollaan maalissa? Mikä tää The Final Run GSP on? Mikä vitun GSP? Bam! Damn it! Sori poikani. Nähdään seuraavassa elämässä. Miten sinun pää irtos? Mistä vitun partateristä tuo saatanan kulma oli tehty? JB the Boosit, mennäpä tänne. Fuck yeah. Sorry. Vähän piikillä kokkeet, en oo sanonut äässiä, mutta ei se mitään. Tuonne ei pääse, mutta miksi se näyttää siltä, että sinne pääsi? Vittu sinä ynyt! Noin, hyvä. Mihin me kuoltiin viimeksi? Aina se pää irtos. Piikee! Minähän menen tämän läpi. Ei sitten. Elkää! Rope swing cheese. Cheese. En tiedä mikä tää on, mutta kato. Mikä on HVVE combination? Tähän oli suoraan kuin Mortal Kombatista. Kunnon vitu supleksi päälle. Vessan pönttöjä! Ei saatana voi nää vaikee olla. Laita vaan ihan vitusti vauhtia. Ei, vittu! We can do this, boys! Jos me päästäis tuon boostiin, niin se varmaan riittäis. Ei siihen pääse! Miksi nää boksahat?
Oikeesti, mikä ilmapallo sinä oot? HVVS Sunset Flip, mikä helvetti tää on? Tämähän ihan aiottaa muuta kuin mitään painia. Tää aiottaa homoeroottista. Oh yeah, baby. Just go. Mikä helvetti tää? Otetaan tää mummel. Vittu kun liittää. Kulkeeks tää vielä tää meidän mopo? Elää sinne mene. Mä haluan vielä uudestaan kukkia. Daycare. Ei mulla ees oo mitään mitä vie daycare. Ihteni kun mä vien tänne. Erittäin hyvä. Daycare. Easy poko fight. No kokeilla. Mut sit meidän pitää varmaan ottaa se meidän poko äijä. Tää sanoi meille hepbogasenaigo. Olis hyvä venäjä. Vai mitä tää? Rykse matb. Tuo kuulosta, kun lukis, että suomi kieltä takaa periin. Hiire, mä oon Katarikin, mä uskon, että sinä lukas sun lukas. Ei! Mistä tuo tuli, tuo ihme tappi tuohon? Nyt nepsin haiko. Tässä sinulle tämmönen muuvi, että et oo ennen nähnyt. Sitten tää muija, niin meidän pitäis tän ohi päästä. Niskoille suora. Ei varmaan katkeis niskätä sille. Oh yeah, vanha tuttumme anaalitappi. Viimispeli oli ihan sama. Mitä? Millä sinä läviistit minut senkin Aquaman? Se oli smootti. Sitten me hypätään tästä varmaan potkastaa sitä niinku tuolla meidän kepin takaa. Ei tuota vaan tuota naista siis. Bah! Ei vippyrs. Hei! Suoraan nuppi elä hyppys tuon miekkaan. Yes! Siitä sait. Ei! Päästä ohi tästä. Päästi. Haha, sä lävisti itsensä sillä miekalla. Come on! Karma is a bitch. Ei! Ei! Huh! Ei! Tuo on nyt aika epämääräiselle. Nyt meillä on aseen mukana. Miekkamuna! Päästä irti. Irti, kun sä... Sattuis me... Tää on kyllä isoin tappi, mitä mun äässissä on ikinä ollut. Ei vittu, ei kun tuolla viisti vielä tuolla minut. Voi vittu. Onnistuttiin tossa. Katkaistiin jalaa tuolta. Rip. Rip. Uusinta yritys. Nyt se onnistuu. Noin. Smootti. Toinen smootti hyppi. Katsokaa tätä. Ai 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 ai. Oi, oli kyllä. Nyt oli kyllä oikeesti settiä. Tähän päälle vittu päästä. En olisi kyllä arvannut. Eikä ollut edes tarkoitus. Yli. Älä saatana. Kuoltiinko me? Ois ollut kaikki kortit. Oisin voittaa tuo kohta. Mä kyllä haluan vielä yrittää. Perseellä litistettiin suoraan tuo. Oh yeah. Oh, reppu selkään tuli. Get fall hard. Click me to start. Okay. Oh! Ai vittu. Mikä tää pitäis mennä? Wow. Älä osu niihin! Ei vittu. Miten tuo on mahdollista päästä? Nyt on niin paljon. Ah! Ei! Meillä on skäät ja jalat erityisesti. Mä oon vähän pienempi kokoisen, että vois olla varmaan mahdollinen. Me vetään näin. Ei vittu, tuo ei ole kyllä tarkoitus. Ei! Ei vittu, ei! Mä en voi sanoa mitään, mutta kun ei koko ajan, kun tää on niin kauheeta. Voltti. Voltti! Se löi meidän takas. Nyt me ehkä päästään, kun meillä on niin pieni kokoosi. Kyllä me tavallaan maalin päästä. Jui, jui, kun pyöritsi. Mä vaan olla kyykyssä koko ajan. Mä luulen, että joo, mutta äijä ei meinaa pysyä kyykyssä, että se niinku... leviää tuolleen sen asento. Nyt me ehkä päästään. Kun me päästään alemmas, niin sitten nuo
boostit ei niin helposti heitä meitä sinne kattoon. Osti, älä vittu! Miten se tulee takaisin alas? Ei, me oltiin ihan lopussa, että on pää irtos. Ui saatana. Uusinta yritys. Ei tää voi vittu, ei voi olla niin vaikee. Tän on oltava mahdollinen. Mene nyt takaisin kyykkyyn, ukko. Miten minun pää voi irrottaa? Tää on ihan tuuri peliä vaan. Elää sinne kattoon mene, hyvä mies. Miten? Miten? Käs miekahettely tää. Oh, näistä on pakko nyt tykätä. He's left with your mother, you fucking doing that. Luoknuppi asu. He farted on you. Siinä sinulle. Sehän onkin vakavin näistä kaikista. Siitä sulle pikku persäreikä. Päh. Noin. Ois ottanut se äijän mukkasta, ku ei. Ois ottanut tosta näin ja monta ukkoa kerralla. Oi. Kuule. Triple killi tuli sieltä. Katsokaa mikä oikeesti grillivarras me tehtiin muista. Aika smoothia kieltämättä, ettei voi väittää vasta, ettäkö ei olisi hieno ollut. Glass break, mikäs tää? Siis me vettää läpi niinku näistä lasiseinistä. Mä vähän luulen, että joo. Ja nää paksun ihan huolella. Tämä kautta tuo lävistä tuo lasimeetyks, ei välttämättä oikein höppöä tee. Otetaan vielä vauhtia. Strength 4. Tässä sulle vittu strength 4, saatana. Elää poika kuo! Nice, easy as fuck. Olis tää nyt se, mikä oli viimeksi vaikee? Tais olla. Nyt kokeilla uudestaan ja veittää vittu. Täytii. Yeah boy! Elää! Vittu, nyt tulee semmonen vauhti, että ei edes vittu Usain Bolt on vetänyt semmoista vauhtia. Minne meidän käsi hävis? Ei, ootko sä oisit tehty jostain helvetin kumista, kun irtoo raajat tuosta vaan? Yes. Okei, no tää voi olla mielenkiintoinen. Ei. Nyt on kyllä issässä tullut tuo poika, kun käsi puuttuu silläkin. Oh yeah. Miten tuli helpompi kuin ne aiemmat tuo äskenen? Hei, sitä tuli hyppyri. Meidän päästä yli tästä. Ei sittenkään, voi vittu. Behemot. Okei, no tää vaatii ehkä vauhtia. Otetaan ihan kentän päästä asti vauhtia. Vettä vittu töysiä. Töysiä. Siihen niin kovaa, että ikinä kukkansa pelissä mennyt niinku semmoista vauhtia. Poka mennä. Katsotaanpa poka, ota isästä mallia. Ei. Tuhta minä en ajatellut. Poika ihan. Ei. Kauhuissansa takana vaan. Staircase of Doom, mikäs tää? Ei, mikä tää ei peliä? Tell me why? Mistä mä osoin Backstreet Boys tais päässä? Minne sinä menit, ukko? Se lehti vaan mopiistoon ulos, se ei halunnut, että mä pellaan sillä. Ei vittu, mikä tää on? Shoot. Suoraan ohtaan. Ei. En minä näin halunnut tehdä. Mä näytän, miten tuo vitu omena ammutaan tuosta päältä. Katsokapa tätä. I'll show you, you fucking bitch. Look at this. Ukko tiputti jouskari ihan pettyneen, että ehkä minä en oo oikeesti hyvää jousiampujaa. Katsotaan sitä seuraavassa elämässä. Tai vesaamattilaari. Olisiko siinä smoothie? Ei, kyllä mä saanut sen vitu omena sitä pään päältä. Prrkkynyt. Siinä on täydellinen kulma. Hei, jos mä pidän pohjassa, niin ampuis kovempaa. Ei, kun se vetää suoraan ottaa taas. Nyt. Yes! Yes! Saatana! Minne sä pingot, ukko? Hei! Seis! Minnekä se meni? Ei, minne minä lennän? Minne minä lennän? Onko täällä maali jossain? Lensinkö mä kentästä ulos? You seem lost, come on! I can give you a ride. No, en minä...
Se oli kyllä varmaan maailman ennätys siinä kentässä. Rope swing. Katsotaan. Wow, no nyt on kyllä kaikkien aika rope swingi. Mitä? Wow, no nyt on kyllä hienosti tehty kenttä. Ihan oikeesti. Ota kiinni siitä jämää! Kyllähän se otti vielä. Siihen. Aika smooth. Vittu, on varmaan iso työ tämmönen kenttä tehdä. Oh yeah, baby. Wow, hienosti tehty kyllä oikeesti. Click to skip. Ehdottomasti, koska mua kiinnostui. Yes. Hello, look at me. You remember me. I believe it's fair. Mitä sinä viinapullo teet? Hey, wow. Make a ball. Älä sinne poika mene. Mulla ei ole käsiä, eihän mä voi kiivetä. No ryömittään sitten ilman käsiä. Yeah, baby. Siitä vaan läpi. Ja sitten. Toivottavasti me ei tarvita käsiä enää tässä kentässä. Get like this, okei. Noin. Onko tää joku skanneri? Mitä te löydätte minusta? Mikähän a-hole tämä on? Niin. Mielenkiintoista. En ole ikinä nähnyt tämmöstä kenttää, mutta nyt vaan tämäkin nähty. Joo. Niin. Tämä kenttä varmaan glitchas. Ottakö samaa mieltä? Mitä vittua se pitää tehdä? Se kenttä oli ihan ääsit, se ei toiminut. Mä en tiedä, se näytti hienolta, mutta ei vittu! Se ei jotenkaan ollut pelittävä. Oh yeah. Tää naru. Ei, tää on vaan tämmönen joku. Yes. Kunnon sateenkaarikenttä. Yes. Oh yeah. Ei vittu, ei vittu, menisi lentää oikeesti ihan minne sattu. Nyt. Yes. Tästä vaan läpi. Kun on satisfying mennä. Mennään pallossa, me mennään varmaan nopeammin läpi. Yes. Ihan tulee venyttely joogatkin tässä samalla. Tortso! Tää oli kyllä helppo. Yes, eiköhän meidän tän kertaan Happy Wheels-video tässä. Ja tähän tykkäys videosta, käy kokkelemassa itsekin tätä peliä, että oikeasti tosi hauska. Tää ainakin itse tykkäsin silloin nuorempana hakata aina päivittäin koulun jälkeen tätä. Tilaa kanava, se merkitsee mulle tosi paljon. Laita ilmoitukset päälle, koska ilmoittaa sitten, kun mä laitan videota tänne. Uppaan tosiaan joka viikko ainakin kerätä 2 viikkoon. Kato vanhemmatkin videot, nähdään seuraavassa videossa. Ei muuta kuin morjesta.